opistolla on nyt juhlaan syy. Ja juhlaan paljon runoja kehkeytyy. 90 vuotta on opisto antanut iloa iltaan. 90 vuotta, eikä yhtään suotta. Jos en minä runoja lausua saisi. Koko elämä perin ikävää olisi. Yksi opettelee tietokoneen käyttöä. Siitä minulla on näyttöä. Monta tärkeää harrastusta opisto siis antaa. Elämää se pitkälle kantaa. Opistoa tänään juhlitaan. Ja minäkin siinä mukana ollessaan. Joskus mua tämä silti harmittaa. Jos joku ihan turhaan jarruttaa. Minusta on niin hauska opiskella. Että siitä voi jopa nautiskella. Jos minä en tätä ryhmää opettaa saisi. Niin silloin minun elämäni syvän kuopan saavuttaisi. Joka teatteria ryhtyy tekemään. Se pääsee kokemuksissa elämään.